Op! Ja siellä jälleen kaikki tuomarit näyttävät Kanerille pistettä lyönnistä päähän ja näin hän sen pisteen myös ottaa. Siirtyy 2-0 johtoon, kun otteluaikaa jäljellä hieman vajaa minuutti. Ja siinä lyönnistä Kanerille 3. piste ja hän johtaa 3-0, kun otteluaikaa on jäljellä 30 sekuntia juuri nyt. Ja siinä tuominen saa huomautuksen tarttumisesta ja se on 3. huomautus 4. ei parane ottaa, muuten ottelu päättyy ennen aikoja. Otteluaikaa jäljellä siis 10 sekuntia. Hyvä Aaro! Tiukka yritys Aaro Tuomiselta, mutta tällä kertaa se ei riitä. Otteluiden päättyessä numerot näyttävät 3-0 ja voittaja Suomen mestari Hawaii Lahden Karate. Ja hopeaa siis tässä.